Ja nyt iltapäivän kohokohtaan. Turkkamalli, ole hyvä. Kiitos. Moro! Tää on hienoa olla taas Nokialla, tää on toinen kotikaupunki. Hei! Hyvät naiset ja herrat ja tällä kertaa varsinkin naiset. Tää on aina yhtä hienoa palkita joku, josta itsekin tykkää yli kaiken. Palkinto on jaettu nuorille, vanhoille, rokkareille, lavatähdeille, iskelmälaulajille ja kaikille tässä raskaassa ammatissa pyöriville ihmisille. Kaikki ovat sen ansainneet. Nyt mä rautaan pikkasen salaisuuden verhoa. Tämän vuoden voittaja on äijä. Sanan varsinaisessa merkityksessä äijä. Tuhansien naisten päiväuni. Forssalaisten jumppien sankari. Rockkulkuri, joka ei kaihda iskelmää, ei countrya, ei poppia. Ja hyvät ihmiset, tämä äijä on todella palkinnonsa ansainnut. Hyvät ihmiset, Ikurin oma poika Pate Mustajärvi!